Mä oon miettinyt tässä lähipäivinä sellaista, että pitäisikö meidän avata meidän avioliitto. Mitä? Miten se sitten niin kuin käytännössä menisi? Varataanko me Google-kalenterista jotain Matias-vuoroja? Mä ajattelin pikaisesti mennä käymään Hennillä. Tietenkin se on ok. Oots täällä vielä, kun mä tuun takas? Mä ajattelin, että mä menisin Tinderiin. Voi saatana! Rakennan sun sydämesi taloa, mä rakastan sua enemmän kuin Yrititkö kostaa mulle jollain omituisella tavalla? rakastan sua enemmän kuin Jumala. Eikö sitä nyt voi sanoa? Ette kai te ole eroamassa? Ei olla eroamassa, mutta me ollaan Matiaksen kanssa polyamorisia.